nyt riittää jo. Ei, kovempaa. Okei. Ei noin kovaa! Mä sanoin, että tänne tuleminen oli hyvä idea. Äitikin toimi tänne, kun mä olin pieni. Mut silloin mä en kyllä tykännyt keinuista. Mun mielestä liukumäet oli paljon kivempia. Vake lähettääkö törkeä kuva? Venä vastaan sen nopee. Mikä sulla oikein tuli? Kumpi tässä on tärkeämpi? Minä vai Makeasen törkeä kuva? No sinä tietysti. Ei siltä vaikuta. Se on koko jotain säätöä sun kännykässä. Raski puhuja. Itse yrität soittaa mut sille 5 minuutin välein. Okei, laitetaan sit molemmat kännykät kiinni. Sä kans. Mitäs sit tehdään? Mennään tonne.